Moikka! Mulla on nyt täällä ulkona, jos et ole vielä huomanneet. Mutta jo, jos olette katsonut mun äskeisen videon, näitte, että mä oon menossa mun karkuilla. Mä nyt oottelen mun kyytiä tässä näin. Jep. Tulee nyt joku auto. Mutta, jep. Täällä ulkona mä oon jäätymässä Tiian kanssa. Ja Tiia lähtee sitten tästä kotiin. Mutta Diivadaava. Mitäs mä sanon? Mä sanoisin. Tuolla näkyy kauppa. Jos näette nuo pienet valot tuolla, niin siellä on kaupunki. Hansa. No Hansa on toi sininen. Näkyy vaan mustaa ja jotain pikkuvaloja. Tästä tulee nyt tarvitaan. Otetaan meidän pohjia. Joo, täällä on joku syöpyjä vaatteita. Kappahain. 20% alennuksia. Kylmä. Kylmä. Syöpyjä lasten vaatteita. Katsokaa kuinka ihania. Syöpyjä poikkeja tyttö. Onko siinä syöpypari? Siitä lyhkäinen poika vain. Aika söpöä.